Jos avoimista työpaikoista ei tunnu löytyvän sopivaa tai et pääse haastatteluun, eikä myöskään headhunterit soittele, silloin täytyy kääntää kuvakulmaa. Listaa sinua kiinnostavat toimialat, listaa kunkin toimialan alle yritykset, jotka kiinnostavat. Tutki yritysten taustat ja yritä tutkia, minkälaisia ihmisiä he työllistävät. LinkedInin search-kohtaan voit kirjoittaa sinua kiinnostavan yrityksen nimen. Klikkaamalla seuraavaksi People näet, keitä yritys työllistää. Voit koulutus- ja kokemustaustojen kautta päätellä, minkälaista annettavaa sinulla olisi tälle yritykselle. Voit myös tällä toiminnolla löytää mahdollisen tulevan esimiehesi. Hänen kannattaa olla yhteydessä, sillä olen varma, että esimiestä kiinnostaa, minkälaisia osaajia vapailla markkinoilla on.